sitten slalomin harrastelua. Ja tossa on töppövihreä. Sitä punaista mä en nyt jotenkin näe, mikä oli se oranssivärinen. Ja ei tonne vasemmalle, jossa on pärrelit. Tuolla on toi yksi tippu, mutta se on se, joka jää myös oikealle. Kolmas kerta Panamassa, kun päästään purjehtimaan. Kyllä, ihan yllättävän hyvä tuuli tänään. Merenkäynti on vaan vähän tällaista. Cristobal Signal Station, Cristobal Signal Station, Cristobal Signal Station. This is sailing vessel Lilleoe, Lilleoe, Lilleoe. Sailing vessel Lilleoe, Lilleoe, Cristobal Signal. Good afternoon, sir. Good afternoon and Happy New Year. We are now 8 miles northeast of the breakwater, heading for the Shelter Bay Marina. Over. Okay, head to Shelter Bay Marina. Please contact your tower when you are 2 miles from the breakwater entrance for intrusion. Minuuttia. Siihen, että ollaan ollut nopeasti sisällä. Sitten jos loppuu sitä keikumasta. Sitten uudestaan keikuttaa vasta Tyynenmeren puolella. Surfikoulu. Surfikoulussa. Se oli jokin, että olisi tullut. Otettiin haussa. Okei. Hei! Pentäreitä ei hetken tarvittu kukaan. Eli kuin Curaçaossa konsanaan, niin nyt odotellaan ostosbussia, että päästään takas veneelle. Kyllä. Se on osa täällä Vierasvenesataman palveluita, on tämmönen 2 kertaa päivässä kulkeva ostosbussi. Ja ei tulemaan viimeinen reissu tällä kertaa. Keskiviikkona uudestaan. Noniin, Panaman kanavaa varten pitää olla vähän isommat fenderit sitten. Meidän agentti kävi just pudottamassa nää tähän veneelle. Ja me ollaan järkevästi paikalle ja meidän kokoisessa veneessä ei ole mahdollisuus. Huomenna tulee sitten meidän köydenkiskojat kyytiin. Ja sitten lähdetään. Pilot boarding time 16.00 oli ilmoitusagentilta. Eihän se oikeasti luotsi, jos se on neuvoja, mutta sitä termiä nyt kuitenkin käytti. Atlantti jää taakse ja kohta on Tyyni-valtameri edessä. Sehän on ihan mielenkiintoista. Uusi meri. Meitä pitää olla kippari ja 4 köydenkäsittelijää veneessä, eli Lilleossa tulee ahdasta, niiden lisäksi sitten vielä se kanava ja neuvoja, eli meitä on sitten 6 henkeä kyydissä ja siitä 5 pitää myös majoittaa yön yli tuolla Katunjärvellä. Meillähän veneessä on siis 4 punkkaa, että
tästä tulee ihan hauska. Toivotaan hyvää säätä, että joku voi nukkua riippumaan tuossa ulkona. No, you're the architect and you're the raccoon head. Yep. Siellä on nyt heittäjät. Varo, menee potkuriin kohta. Ei mene. Apua. Ja siellä on meidän ulkoiluttajat. Ja How we doing it, my friend? Good so far. Good. so hard at work. All is work. Holding the line. Okay. I feel like. Good. Excellent job. Very good. Tässä nyt homma juonena on ottaa löysät pois köydistä, kun mennään ylöspäin. Pidetään koko ajan moottoria päällä, että jos tarvitsee reagoida, niin pystytään tekemään asioita. Ja Suski pääsi keittiöstä pois. Miltä nyt tuntuu? Minua jännittää. Mhm. Ja täällä saa muut tehdä töitä. Kyllä. Ja me ollaan siitä onnekkaassa asemassa, että meillä on vain yksi koysi Lilleössä kiinni. Ja sinne se hiljalleen katoaa. Kohta tulee junille vähän hommia, kun niillä on tommonen mäki tossa. Ja siitä junaa Ylämäkinen. Mä pääsin ykköslevelille ihan huomaamatta, koska mä olin kokkausvuorossa. Ja kohta pääsee hommiin. Ja junalla mennään. Eli sitten taas. Ja täällä on meidän koiran ulkoiluttaja. Näin sitä meitä ajaa meidän vieressä oleva katamaraani eteenpäin. Ja sinne taas Grimsum Gracein perään viimeinen askelma Gatunjärvelle. Ja mä alan olemaan vähän väsynyt. On niin jännittävää.
siellä ne meitä nyt kuljettelee. Pitää pitää huolta, että nämä narut ei sotkeudu. Eli jokaisen sulun kohdalla tänne vedetään isot köydet veneisiin sisään ja sitten kun ollaan sulussa sisällä, niin sitten taas tuolla ohjausnarulla vedetään köydet ylös. Kohta tästä voidaan katsoa, kun ammattimiehistä, eli siinä on oikea köysi. Tässä on vaan tämmönen kuljetusköysi nyt. Ja sieltä mylly lähestyy. Ja tässä sulussa on varmuuden varalla 2 ovea, eli ykkösovi ja kakkosovi. Ja siinä menee köysi ylös. Siinä on vähän vauhdikkaammin menee tämä ylösnousemus. Joku avasi hanat täysille. Wow. Ahora sí, ahora sí, ahora sí. Pompa suelta, pues. Okei, line on board. Ja nyt sulut on takana ja mennään Gatun järvelle. Pilotilla nauteen. Un poquito más. Un poquito más. Ahora sí. Okay, woohoo! 10 points, buenas noches, gracias. Kaikilla on tässä vähän tälleen chillausmeiningit. Moottoroidaan Lake Gatunia eteenpäin. Ja voisi tietysti sanoa, että ei ole ihan hyvän merimiestavan mukaista, että ajetaan fenderit ulkona, mutta täällä Panaman kanavan takia meillä on niin paljon fendereitä, että ne ei oikein mahu mikään muualle.
siinä on näillä kyllä kokoa, koska ne on jo liikkeellä alemmalla tasolla. Ja ei siinä mitään. Me saadaan samanlainen meidän perään. Ja siinä meidän veturit. Tai noiden veturit. Isoja mörssäreitä täällä liikkuu. Sitten jännitellään, miten nämä Pekkaa pienemmät purkit tähän meidän taakse mahtuu. Koska Meillä on jakot kunnossa. No niin. Tänään on mun kapteenointipäivä ja Vergi on ollut kyökkiorjana. Ruokaa 6 on aika paljon. Okei. Sitten ollaan matkalla alaspäin. Rakennuksessa on webikamerat. Vielä. Kyllä. Ja sitten ollaan taas Suolanveden kala. Eikä yhtään makea vesi enää. Ton portin takana se sitten on. Nyt vielä näkyy sinistä vettä takana, kohta mennään alas, niin sitten ei näy. Pacific! Siellä se on! Tyyni valtameri. Huhu! Olemme taas merieläimiä.
Tuossa on sitten tommonen virtauskohta. Okei. Siellä on nyt varustautumoista meidän duppaamiseen. Ei, kun siellä laitettiin meidät tiukemmin kiinni, koska tuossa oli toi turbulenttikohta. Eli on valmis olemaan tarvittaessa moottorilla, koska tää on se makea ja suolavesi sekoittuu kohta. Right. Neutral! Tyynellä merellä. Joo, nyt pitää käydä vähän keskittyä. I want spring lines, front, back. Se on sitten aika tunnustaa tosiasiat. Meillä on edessä todella iso valtameri. Tästä tulee meriseikkailu vielä jonain päivänä. Mutta nyt ensin pilotti pois kyydistä, ankkuriin ja ehkä joku kuplajuoma tän uuden valtameren suhteen. Merkiä? Jap. Mun ajovuoro päättyi siihen, että purettiin Beckenia. Nyt ollaan taas omia itsellisiä itseämme. Henri ajaa. Ja tuolla on Tyyni valtameri. Kelatkaa. Tyyni valtameri. Ja sieltä pikkuveneestä isoon veneeseen. Aina yhtä jännittävää. Oh! Excellent work! Thank you so much! Welcome to the Pacific. Pacific, Tyyni valtameri.